kova pakkanen. Sitä emme olleet vielä telttaillen kokeneet. Suuntasimme siis kohti Sallaa, jonne oli luvattu jopa -30 asteen pakkasia. Tarkoituksenamme oli viettää yö tunturin huipulla telttaillen. Emme kuitenkaan tienneet, tulisimmeko pääsemään ylös tunturiin. Olisiko lumi liian syvää kulkemiselle? Meillä ei ollut suksia mukana. Myös pakkanen jännitti. Tulisiko kylmä? Saisiko sitten nukuttua? Olisiko aamulla kaikki raajat tallella? Lähdettiin vähän testaa marraskuun lopun pakkaseen tänne Sallan kansallispuistoon. Tässä on joku -23 astetta, 24 astetta pakkasta. Lunta ei ole ihan hirveästi. Tää lunta on niin vähän, että ei pysty mennä vielä suksilla ja ahkealla, niin pitää tehdä kyllä tämmönen ihan lyhyt retki. Hirveästi roikkuu kaikkea. Niin. Hirveästi pitää ottaa vaatetta ja lämmintä ja... ei nyt vaatetta hirveästi, mutta kookkaat talvipussit ja bensakeittimet sun muut, niin tavaraa löytyy vaikka ihan 9-8 yöksi tullaan tänne nauttimaan pistävästä pakkasesta. Kyllä se ainakin näpeissä tuntuu. Mites sulla? Varpaista. Ja varpoissa. Ahkio vetää, se ei tule kyllä koskaan kylmä, mutta kyllä tälleen dalsien tulee vähän viileä. Upottaako siellä? Kyllä mennään eka semmoiseen maastoon, missä kenkä menee syödä lumea. Sitten päättää laittaa sääristimet jalkaan, kun on kenkä täällä lunta. Joo, tää on kyllä yhtä varusteiden härväämistä taas, kun aluksi oli ihan älyttömän kylmä. Sitten pitää ottaa, tulee ylämäkeä ja sitten vähän lauhtaa tää keli, nyt on varmaan joku -15 enää maksimissaan. Tai sitten tuli lämmin. Niin sitten taas vaatetta pois. Kuvattuko se? Lauhtuvan vaan -20 tänään. Jep. Ja niskaan lumi. Tätä valosa-aikaa ei ole kovin pitkään, niin saa nähdä miten pitkälle tänään edes päästään. No, mennään se mikä jaksetaan. Ihan komea on tässä
Pirttivaaran jostain maisemapaikalta. Oi ettäkö on nättiä. On tää Suomen talvi kyllä ihmeellinen ja kaikilla mittapuilla eksoottinen. Tää on ihan huikeeta. Ja tämmöisenä päivänä, kun värejä taivas täynnä ja... Mitäs Saara sanoo? Ihan uskomaton. Oo. Tää on kiva taas, kun talvi on tullut. Talvi on tullut. Kyllä tää talviretkeily, niin vaikka on vähän vilposta, niin kyllä tää on hienoa. Kyllä on hienoa. Alkoikin tulla vähän nälkä, niin päätettiin, että seuraava maisemapaikka, mikä tulee, niin siinä syödään lounasta. Hetken piti kävellä, mutta tää alkaa nyt näyttää sellaiselta maisemapaikalta hyvin vahvasti. Näköalapaikka siellä lukee virallisestikin. Oi oi. No huhhuh. Vaikka vähän epäkäytännölliseltä syödä metalliastiosta tälleen. Se on aika epäkäytännöllistä, mutta sitten saada kuva. Mistä voi kuvaa tuolla termarissa. Ne, eikö tää ole ihan hyvän näköinen? Mikä on maisemista jokin. Mut mitäs siinä nyt siis on, kun nyt te otit sen tälleen esille? Niin? Se on siis sellainen linssiragu, mikä on niinku kotona pitkään haudutettu. Ja sitten sen voi kuivata. Okei. Sitten vaellukselle mukaan. Mikä on ragu? Tää on niinku bolognese, mutta ei niin tomaattikastikkeinen. Okei. Et siinä on, se on enemmän tommonen, no kun kastike, se ei ole niin paljon kastike, vaan tämmönen tässä ympärillä. Näyttää hyvältä. Onko se kylmää? Ei vielä kokonaan. Tätä sisään löytyy. Eikö huoneen lämpöstä? -20.
Siihen laitettiin teltta vähän. Yritettiin tamppailla kengellä lunta tasaisemmaksi. Meillä oli tämmöset kesäkiilat vaan, niin piti sitten vähän upottaa ne silleen sivuttaa ja tamppailla vähän lunta päälle. Ai. Tässä on meidän Tänilan möksä. Saara Kylmä. Varpaista vielä. Varpaista kyllä. Näistä kannattaa antaa se tamppauksen jälkeen se maa hieman jäätyä ennen kuin kiristää näitä. Pitää paremmin sitten, ettei se luhistu. Mut joo, en usko, että mitenkään erityisen kovaa tuulta on tulossa, että tarvitse kovin kireille kiristää, mut sillä että toi ulkokangas nyt pysyisi vähän erillään tosta sisäteltasta, että tai tuu sitten kondenssia siihen niin pahasti. Pysyy makuupussit ja muut vähän kuivempana. Näyttäisin teille hieno tähtitaivaan, mutta tää GoPro ei taida ihan pystyä siihen, mutta sellainen on. Olisi oletettavasti tulossa joku reilu parikymmentä astetta pakkasta yöllä. Aamulla oli se 24, kun lähdettiin. Voi tulla vilpoinen yö. Tää just yritetään löytää keittimelle joku tasainen paikka. Kun ei me tajuttu, että täällä on näin paljon lunta, niin ei tietenkään ole mitään keittimelle mitään levyä mukana. Muutenhan se uppoo tonne lumeen, niin yritetään paljastella vähän täällä kiviä. Tää näyttäisi ainakin aika tasaiselta, niin otetaan vaan lumet pois, niin eiköhän se keitin pysy siinä ihan ok. Pimeys oli katsojan silmissä. Otsalamppujen valon sammuessa taivaalle ilmestyi tuhansia tähtiä meitä valaisemaan. Linnunradan häntä nousi silmin nähden horisontista halkaisten tähtitaivaan kahtia. Kuin muistuttamaan meitä yhteenkuuluvuudestamme ympäröivää luontoakin suurempaan kokonaisuuteen. Kosmokseen. Oli helppoa kuvitella, kuinka tuo näkö oli muinoin luonut myytit, tarut, jumalat. Se pysäytti paikoilleen. Vaikka eli hetkessä, pystyi samalla näkemään menneisyyteen ja kuvittelemaan tulevan. Kosmos kysyi, ja maapallo vastasi luomalla revontulista kapean nauhan, jonka toinen pää kosketti linnunradan tyveä. Suurten taivaan kappaleiden edelleen keskustellessa menimme nukkumaan. Ajatus jäi harhailemaan, kunnes makuupussin lämpö sai hiljalleen raskaammiksi käyneet silmäluomet sulkeutumaan. Todellinen pimeys saapui. Aamu valkeni kirkkaana ja erittäin kylmänä. Pakkasta oli ainakin 26 astetta. Tällaisen tykkymetsän keskeltä herättiin ja
tällaisen tykkykansan keskelle mentiin nukkumaan. Oli kyllä aivan käsittämättömän hieno ilta ja yö eilen. Tähti taivas ja revontulia lähes jatkuvasti. Piti laittaa ihan huolella lisäkerrastoa tänne makuupussin sisään, vaikka meillä on tosi lämpimät makuupussit. Mutta oli kyllä sen arvosta. Tää on ihan satumaa tää Ruuhitunturi huippu. Marraskuu. Tykkypuut, vaikea kuvitella. Jotenkin on tottunut, että marraskuu on loskaa, sadetta ja pimeyttä. Kukkuu. Täällä on vissiin vähän kylmä. On. Mä en tiedä, onko nämä tunturihuiput sitten kaikista lämpimämpiä telttailupaikkoja sitten kuitenkaan. Alkaa aamuyöstä käydä viima. Huomaa heti, että pienikin tuulenvire, niin tässä alkaa olla aivan jäässä. Mutta näiden maisemien edessä niin pieni palelu ei haittaa. Talvi on tullut taas. Ihanaa. Käy myös silleen vähän nihkeisesti, että vähän satutin tuota polvea tässä. Tuossa meinasin heittää lipat ja sit se jotenkin vähän vääntö, niin sit se on vähän kipeä. Varmaan voi olla, että tää meidän 2 yön reissu vaihtuu 1 yön reissuksi kyllä nyt. Kyllä alkaa olla tää käveleminen vähän tuskallista. Mutta ainakin päästiin 9 yöksi nauttimaan tänne. Tunturi luontoa. Oi. Oi vitsi. Oi vitsi mä sanon. Laitoin just bensakeittimen hönkimään ja vedet tulemaan, niin saadaan vähän kaffetta ja puuroa, mutta nyt alkaa taas sää kirkastumaan ja tulee tämmösiä kivoja värejä tonne taivaalle. Saadaan vielä hetken tuolla teltassa lämmittelemässä sormiaan. Täällä käy vähän ihan aavistuksenomainen viima, mutta tässä pakkasessa niin sitten jotenkin näpit jäätyy helposti. Mutta ja oli hyvä, että oli 2 bensakeitintä ja 2 bensakanisteria ja tuollaista bensapumppua mukana, koska eilen kun alettiin tekemään illallista, niin huomattiin, että toinen bensapumppu on hajalla ja oli meillä korjauskamat ja kyllä me about tiedä, että miten se puretaan ja näin. Mutta onneksi oli 2 pumppua, niin ei tarvinnut alkaa selvittää sen enempää. Sinne ei vaan tullut yhtään painetta. Pitääkin perehtyä vähän tarkemmin tuohon, miten tämmönen pumppu toimii. Mä luulen, että siellä menee semmonen mäntä ja sit siinä on semmonen kumiosia, että jos se kumio on jotenkin kovettunutta, että varmaan se pitäisi vaan purkaa sellaisella työvälineellä ja sitten vaihtaa ne kumiset osat. Sen jälkeen varmasti alkaisi taas pelittää, mutta taas talviolosuhteissa hyvä muistutus, että kannattaa olla aina varulta tavaraa messissä.
Siellä olisi ollut maja meillä. Ei olisi tarvinnut telttaakaan laittaa, kun sinne vaan vähän. Myös aamutoimis menee tällä talvella ihan älyttömän kauan aikaa. Päästiin vasta 12, kello 12 lähtee liikkeelle, mutta kyllä me maattiinkin 9 asti. No tänään vaan nyt on tarkoitus tulla pois täältä, että kyllä se ei silleen haittaa, että ei mitään sellaisia suurempia tavoitteita. Että sit jos olisi pidemmän reissulla ja olisi jotain määränpäitä mihin pitäisi päästä, niin tää olisi vähän liian myöhään ajankohta lähteä liikkeelle. Tunturissa aika paljon lunta, tuolla alempana vähän vähemmän, niin ei ole kyllä suksilla tänne päässä. Mennäänkö tänne vasemmalle? Tullaan täältä alas ja sitten siellä on joku toinen reitti, mikä johtaa meidän autolle jossain vaiheessa. Sitä aletaan sitten seurailla, jos täällä nyt joku reitin löytää. Helpommin sanottu kuin tehty. No nyt on aikamoinen reittivalinta. Ja niskaan kaikki lumet täältä näin nikkäästi. Mutta siis meidän pitäisi päästä alaspäin. Löydettiin tää polku tai tämmönen vähän aukeampi reitti, mikä on kartassa siinä polun kohdalla, niin oletetaan, että tää se nyt on. Ja tästä nyt on moni näyttäisi olevan kulkenut, tai siis kukaan ihan hetkeä, kun ei ole satanutkaan hetkeä. Tää on niinku paikoin polveen asti lunta. Silleen, että ainakin särren puoliväli yli koko ajan. Kyllä tää tälleen ilman suksia ja aina upottaa, niin on aika raskasta. Mutta kyllä tässä kun aletaan laskeutua täältä tunturista, niin varmastikin lumemääräkin vähenee. Mut aika rankkaa nyt tällä hetkellä. Pitää varmaan vähän yrittää oikaista tosta vielä loppupaikasta tai loppumatkasta, että ehditään himaa. Tää on niin hidasta menoa, että tällä vauhdilla niin ollaan täällä vielä toinenkin ja polvi kiittää. Mutta mieli kiittää tästä. On tää vaan hienoa.